Ei arvoit saamis, mikä meininki siellä on. Kuten huomaatte, tänään me vedetään katsojen kanssa ensimmäistä hauskuusmappia. Ja tän, kuka saa eniten, joka saa eniten tappoja tässä hauskuusmappissa 15 minuutin päästä voittaa muuta 1000 V-bucksia. Kyllä, jos tulis tällä päin tilaa mun kanavan, liity mun Discordiin, siellä me järjestetään lisää tällaisia hauskuusmappeja. Ja katsotaan nyt, täällä on nyt aika, täällä on kaikki nää mun katsojat, ketkä tuli Discordista suoraan, ketkä jättää miten se koodi totta kai. Joten toivottavasti säkin pääsee, että katsotaan. Okei, mulla on kyllä tässä vanha pumppu valitettavasti käytössä, sitä mä en tajunnut oikein. Nyt tuli joku tappu, mun tapoin just. Ja laita alas kommentti, jos saat lisää hauskuusmappeja. Elikkä tässä on, tää on silleen ihan sika, tai siis nimenomaan hauskuusmappi. Juttu tässä on se, että tässä on myös palkinto. Okei, hyvä, mä pääsen alas. Yes, pistä liikeen, mä toivon teiltä jokaisella subscribella liikeen tähän videoon. Katsotaan, toivotaan, ja tottakai jos mä nyt sanotaan, että mä saan ennen tappoja, niin en mä tottakai, kyllä mä annan sitten sille, joka sai sitä tokaksi ennen tappoja. Haloo? Mä vaan tässä niinku ilmaisia tappoja jengille. 4 tappoa, GG, nuusto jakso, nyt on tosi tilanne. Okei, nyt blokeen pitää vähän tsemppaa. Mutta tosiaan näitä on tulossa lisää, jos sä oot osallistu joskus näihin, niin liity ihmeessä mun Discordia ja käytä mun itemshoppia. Sun itemshop-koodi on sun itemshopissa, niin etköhän säkin pääse sitten mukaan. GG News jakso, siitä anna mulle yksi tappo. 16 ihmistä siis, siitä vielä yksi. Mitä tää ei tekee? Ooo, tuntuu hyvältä. Okei, mä en oo mikään, mä menen alas. Joo, mä tosiaan. Kuka sen vei? Annan, ei! Tosiaan eilen tuli uusi päivitys ja tänään mulla on pakko kuota teille nyt parin päivän aikana tosi paljon videoita, koska mun meen tässä kuussa Turkkiin 8 viikoksi, niin mä en halua jättää teille ilman videoita. Ja sen takia, oho, täällä on glider näköjään. Sen takia mä nyt kuvan teille tosi paljon videoita samana päivän aikana, älkää ihmeessä, että mun sama paita tai jotain päällä. Mut tilatkaa ihmeessä mun kanavaa, laittakaa myös ilmoitukset päälle. Ja sellaista. Suomessa kukaan muu ei tee tällaisia vielä ainakaan, joten hauskuusmappeja tai mitään tää vastaavaa. Paljon jengillä on tappoja. 8 tappoa, super papu. Okei, näyttää erittäin kovalta. Jengi on tosi nälkäistä, ne tietää, että ne voittaa 1000 V-bucks, jos ne voittaa tän taas enten tappoja tästä. Sen takia jengi on ihan häseissä niin sanotusti. Se on aina kiva tehdä jotain, mitä muuta ei oo tehnyt vielä. Ai joo, juttu tässä on se, että sä poistut tuosta alueesta. Okei, mä en tiennyt, että okei. Jos täällä tuot likeen, niin voidaan ottaa tämä saman tien uusi hauskuuspappi 1000 V-Bucksin palkintona. Oho, nyt mulla asetetaan väärinpäin. Sä tapasin tästä. Arpi. Tuu tänne, bro, nyt dokkeen jakset pelelee enää. Tuu. Oho. Joo, ainoa. Mistä täällä on jengi? Totta kai tää on vähän nihkeempi kesku, täällä on niinku aika paljon äijii. Oho. Ja tässä modissa siis saa taposta helttiä. Ei, kuka tää ei vie, mutta 12 tappoa jengillä, okei. Mut aina kato, jengillä on aika monilla on 8 tappoa myös ja 10. Et nyt ei oo vieläkään selvillä, että kuka tän voittaa. Kuka tää on? Joo, tää on skari. Eiki ei skari, broda. Pakko lataa aseet, 46 OP. Kuka se oli? Se oli juustonaksu! Älä tee tällaisen ikinä mulle, bro. Mut tosiaan mä otan teiltä kommenttia liittyen, että mitä mieltä olette tästä hauskuusmapista, jonka mä keksin. Mä haluan kuulla, mitä mieltä olette. Onks sä teidän mielestä tosi tyhmä idea vai ei? Mun mielestä ainakin hyvä idea niin jakaa mun katsojille takas jotain. Super pop yrittää antaa mulle headshot, mutta mä annan sille takas headshot. Eikä pelkö munkaan ikinä, broidit. Mistä näin? Se on mun tapa, bro. Äijä yritti reidittää chillistä killistä, mun dokke on tälleen, ei tänään, broda. Kato mikä papua ajaa. Monta äijää täällä nyt on. Kumpa olis trappeja?
mitä, mä en ostanut enää 9 minuuttia hauskuusmaffia jäljellä. Mä en vielä viitti näyttää teille kuka johtaa. Se saisi olla vähän yllätyksenä teille, te ainakin näette ketkä oli johtamassa. Mutta ei voi ikin tietää mitä tapahtuu tulevassa. Ainakin tää on aika bambi. Ei saa sitä, bambit on myös mun katsojii. Mä en vittu tappaa, mä haluan tappaa sitä. Mä oon ystävällinen host. Mitä tää tekee? Sä et saa pudoa kämppiin siellä ylhää tappaa jengiä. Oli sääntö. Tässä ei tosiaan mitään sääntöä. Aina sääntö oli se, ettei saa rakentaa niin korkealle, mitä mä just teen, koska tää on mun mappi. Mä voin tehdä mitä mä haluan. Lenni Lupa, shout out, biggest shout out. Tästä on aika, niin 50 matskua joo jokaisesta. Joo, sitä mun ottaa pois, että ne droppautus koko ajan, mutta ei saittaa. Mut joo, erilliset hauskuusmappitidot oli vähän niinku kaverien kesken ja tällei. Niin nyt on vähän niinku erilaista katsojen kanssa hauskuusmappia. Mut 1000 tikeä mä halutaan vähentää teiltä. Sä vetus mun tavoin. Mä en ois vittinyt rakentaa, bro. Mulla on 8 tappoa. Ainakin jengi oli 8 tappoa jo niinku pelin alussa tyyliin. No okei, nyt vähän pitää tsemppaa. Mut mun pointti näin tässä on voittaa taas mitä ennätys, koska mä antaa teille jollekin se 1000 V-taksia. Dead. Kaba kaba, what's up baby? Täällä on näköjään äijä 15 minuuttia tää koko mappi täytyy rakennut. Älä tapa mua! Ai! Se oli tälle! Kato, Juuso Naksu ja Super Papu! Mä kuka se oli? Oliko se? Eiku, jaitti, okei! Kaikki totta kai tietää, kun on tää skin, mikä tuli tänään shoppiin, niin kaikki myös keskittyy muuhun, mikä on vähän silleen... yksinäinen olo. Enää 7 minuuttia ja 20 sekuntia hauskuusmappia jäljellä. Katsotaan, jännitetään tosi kauan. Haloo? Mitä? Joo, noin ei saa tehdä. Mä klimppasin sydinvahingot joka päivä puolella. Tää jää mä olisin tappaa eilenkin jo. Miks sä viet mun tapon? Miks kaikki vie mun tapon? Okei, mun tää vähän niinku harjoitella mun aimii. Dokki oli bambi tässä, mut ei se mitään. Ei se midiksi, baby. Nyt mennään, ainakin yhden tavan mä haluan antaa vielä engille. Nyt 198, killing case, baby. Enää tasan 6 menee. Oho. Pumppu latautu. Mitä sä teet? Älä oo siellä ylhäällä moroa. Dokke on selviytyjä! Nyt tää lataa pakko aset. Tää on silleen... Vähän tulee ikävä niitä aikoja, kun oli... Sai 50 tota... Oho, tässä on yks äijä. Mä vähän niinku annoin ilmaisen tapon just tolleen, mutta ei se mitään. Let's see what's gonna happen. 1000 V-Bucksia, katsotaan kuka sen voittaa. Te näette tosta alakulmasta ainakin, kuka saa niinku ennen tappoja. Mutta vähän muistaa teitä, please, ennen kuin te ostatte mitään Battle Passia, tai jos te ootte ostanut Battle Passin tai muuten vaan ette käytä mun itse shoppikoodia vielä, niin käyttäkää ihmeessä se. Koska jos mä haluan järjestää lisää teille tällaisia hauskuusmappeja, ja just se mahdollistaa sen. Ja se mahdollistaa just sen, että mä pystyn tehdä näitä hauskuusmappeja, missä mä pystyn antaa niinku palkinnoksi 1000 V-bakseja tai muutenkin palkintoja arvonta, niin se mahdollistaa sen, että te, jos te käytätte sen mun item shopin, niin se tavallaan mahdollistaa just sen, että mä pystyn tekemään tällaisia juttuja teille. Mikä on ihanaa. Käydään katsoa, mikä meininki täällä on. Jengi tappelee täälläkin näköjään.
Enää 4,5 minuuttia jäljellä. Mua jännittää itsekin täällä, että kuka sen oikein voittaa. Kuka se oli? Try. Try hard, bro. Try hard. Se on try hard, me ei voida sille midi. Se näin mun yläpuolella. Mikä kokous täällä on? Dokki on NS back in this. Vai voittaako Dokki kenties? 20 tappoa on tullut oloa. Dokka tässä on armo enää kellekään. Nyt hänellä on vähän kirja loppu kirikäyntiin. Oho. Halleluja. Ei oo ammo enää. Muuten mä ois antanut sulle, bro. Sä tiedät itekin. Yksi heitot mä ois antanut sulle. Sä oot siellä, mä en kuoli sun, kun mä menen tänne katsoa täällä vähän enemmän äijilläkään. Oho. Hei! Yes. Mistä jengi oikein ampuu? Aha. 24 tappoa! Vajaa 3 minuuttia jäljellä hauskuusmappia. Mitä mieltä sä oot? Oisko uskon, että voisin voida vähän tavallaan suoriutua paremmin tässä tai jotain? Ja mä haluan myös laittaa, että laittaa tällaista kommenttia, että haluaisit sä myös osallistua joskus näihin hauskuusmappeihin. Deskissä lukee vähän niinku säännöt, että miten sä pystyt osallistumaan näihin, jos sä haluat osallistua joku päivä. 15 minuuttia on just sopiva tähän, koska kattokaa, täällä ei oikein näkee enää jengiä. Saman skinin omaama tappui toisensa, ei näytä hyvältä. Ei, kuka se on? Se on Arpi! Mun kaikilla on toi sama skin, se on vähän nihkee. Koska nyt mä haluaisin jotenkin vähän tavallaan tutustua, että kuka on kukakin. Mä oon nyt vähän niinku pimennos täällä. Haluanko täällä kettää, bro? Haluanko täällä kettää, bro? Mä haluan saada 30 pommi. What's up, kaba? Se sai just chillin siitä IC, baby. What's up now, baby? Enää 4 tapaa, 2 minuuttia jäljellä vähän vajaa, katsotaan saadaanko dokkeen. Miten mä en osunut tähän jää? Jees, mä sain sen! Ei, enää 3 tappoa, katsotaan saadaanko 30 pommi dokelle. Nyt jos siellä on joku 50 tappoa, niin mä oon erittäin niinku pettynyt itseeni. Miten jotkut vetää, nyt multa löytää äijä vaan täältä. Tässä on yksi sankari. Ei! Mikä damage se antoi mulle? Ei, nyt kaikki osaa piilossa. Kaikki haluu niinku tavallaan voittaa tän pelin omasta mielestä. Kati päähän! Enää minuutti jäljellä, viikon minuutin hauskuusmappia. Ensimmäistä katsojen kanssa hauskuusmappia jäljellä. Dokke haluu vielä 3 tappoa vähintään. Dokke, please, antaa Dokelle 30 tappoa. Bleede, tällä kai. Siinä on ollut 2 tappoa muuten vielä, voin saada 30 pommia siitä, please respawn jotenkin siihen lähelle. Ei, nyt on respawnus jonnekin ihan muualle. Voi ei. Oho. 30 sekkaa jäljellä, nyt on deadline tulossa, Dokki tarvii vielä 2 tappoa, please antakaa Dokille 2 tappoa. Sommun. Yes! Mä haluan enempää tappoja, 30 on hyvä. Bro, mä haluan tappoja enää, et ymmärrä. Ei, 5, 4, 3, 2, 1. Ja voittaja on Lenni Luva! Okei, se ei ollut mikään ainakaan niinku... Se ei ollut mikään johto, positions. Johtoasemassa silloin, kun mä katoin vielä. Kato, mä sanoin, että tää voi vaihtua. Vaikuttaa, katsotaan kuka... Nääks me vielä niinku lopputulokset, statsit vielä. Lenni Luva!
Okei, 33 tappoa. Okei, mäkin olin jotenkin tosi lähellä. YT Super Papu 2, Massimiko. Eli jos mun saa vielä 4 tappoa, niin mä olisin voittanut tämän. Mutta Lenni lupaa. Congratulations. Kartatutara nyt vähän niinku tää päälle. Voisin tässä sanoa. Kartaa onko... Lenni lupaa, onko onnella? Lenni lupaa. Yksi tappo. Joo, yhden tavan päästä mä näin sut. Onks Lenni lupaa täällä? Vähän lähti se pois. Se lähti pois, okei. Ei mitään, kiitos paljon teille äijät, että olette messillä. Kiitos paljon sulle, että katsoit tämän videon tähän asti. Oottakaa pikku hetki, mä kuvaan outro just tällä hetkellä, you know what I'm saying. Kiitos paljon sulle, että katsoit tämän videon. Laita taas kommentti, jos saat lisää tällaisia hauskuusmappeja, jos saat kenties haluat osallistua niihin. Liity mun Discordiin ja käytä miten shoppii koodia dokketas. Äijät, käytätkö muiden shoppii koodia dokketas? Juu, kyllä. Ottakaa malli, baby. Mä näen ensi videon parissa huomenna, se olisi peace and love. Lenni lupa voitti hauskuusmappeja ensimmäinen voittaja. GG in the chat, baby.